Mutta tämä kaikki tietysti mieluiten hyökkäysalueella. Piiparinen lähtee liikkeelle. Siellä on varmasti myös maalivahti Riihimäellä. Nyt merkki päällä. Piiparinen jättää, Suomi tasoittaa. 3-3. Ei tarvitse ottaa maalivahtia pois. Rasmus Rinne päättää, että selvitään tästä vähemmälläkin. Ja Suomi tekee nyt tärkeän maalin. Jokainen piste voi olla välieräpaikan kannalta ratkaiseva. 3 tästä tietysti lähdettiin hakemaan, mutta jos sitä ei tule, niin se, että edes jotain ottaa, sekin voi auttaa aika paljon, kun tämän illan päätteeksi ynnäillään sarjataulukkoa kasaan. Piipariselta loistava esityö, vaikka Suomen joukkue ei muuten mitään loistopeliä ole todellakaan tänään pelannut, niin Piiparinen on kyllä ollut kovalla tasolla.